No mutta aika hölmö juttu muuten laittaa nyt leipää hevosen suuhun, kun yleensä se on meikäläinen, joka laittaa hevosta leivän päällä omaan suuhun. Huumeita. Meidän kellarissa. Helvetin sen lempikeksejä. Hemmetin Roope Ankka. Ihmislihaa. Ihmislihaa. Jätä televisiokko. Jenni. 200. Kassan alle piiloon. 10 euroa on mun viimeinen tarjous. Ottakaa tai jättäkää. Maton tamppaa ja... Meidän kellarissa. Naiset ensin. Mörköjä. Ne on sushia. Sä oot välillä niin idiootti. Ismo! Mene pois mun kodista. No, ei nyt Ismo ampuisi ketään. Ja sit sä lasket sen aseen rauhallisesti maahan. Haista paska. Tuba, pistä se ase maahan. Poliisi, laske se ase. Sä et pääse karkuun, anna sen pojan mennä. Mulla ei oo nyt yhtään aikaa jauha paskaa. Ei, Paula, ei. Mulla on ihan tarpeeksi työtä siinä, mitä mä teen jo nyt. Niks naks, henki pois. Aha, vai niin. Sä oot siis kertonut tollekin. Ai helveti! Jukka Palm. Hei helvetti. Joku ilmoitti, että siellä on huumeita. Ismo oli vienyt sut 2 kertaa lääkäriin. Kyllä, olen juonut. No ennen kuin kerrot, ketä varten sä niitä kortsoja oikein ostelet? Kortsoja. Turpaa vetäjäisiin. Kortsoja. Faija. Supersankari viemässä neidelle kanakeittoa. Eräs viisas mies on joskus sanonut, että... Mä kuristin Lauraa ihan tosissani kurkusta. Oli puukko! Hän on erittäin vaarallinen, karannut sairaalasta. Täällä se Laura jossain kulkee puukko hallussa. Mä olen ihan varma, että se oli valmis myös käyttämään sitä. No uskokaa nyt, se nainen uhkas mua puukolla, oli aikeissa tappaa mut. Mä olen nimittäin päättänyt olla sellainen Sepon oppipoika kaikessa, mikä liittyy näihin lemmenasioihin. Höpö. Maarit Salin on vanha juoppo. Makkarasoppa ja maahanmuuttaja. Makkarasoppa ja maahanmuuttaja. Mä rakastan sua. Ossi. Ussia. Mörköjä. Seppo. Ei kai vaan sun sydän. Seppo. Puhuitko sä edes Sepolle, että sä et ole työkykyinen? Tajuatko sä, Ismo, miten alas sä oot vajonnut? Seppo haluaa sänky. Millä oikeudella te siinä nauratte? Minä olen siellä kellarissa virunut. Ja silloin oli vitsit kaukana. Lassen auto on varastettu. Olisitko sä voinut tappaa, Laura? Pidetään sit hauskaa. HIV voi olla kellä tahansa. HIV ei kuule lähde pelkällä mustaherukkamehulla. Ai. Mä rakastan sua. Mä oon raskaana. Isoäidin reseptin mukaan jälkiruuaksi kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Isoäidin reseptin mukaan pupupöksyy. Ismon salaisella nakkikastikkeella makkarasoppa.